Ti, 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 ti. Hyvää päivää uutisista. Tänään puhumme kotimaan uutisista. Sanotaan, että joku on löytänyt Itämerestä kalan näköisiä ihmisiä ja sitä tutkitaan paljon. Ja nyt puhutaan siitä, että älkää roskatko Itämereä enää. Kiitos. Ja sitten joku on mennyt jäädä kiven alle tuolla junaraiteella ihan Lapissa. Niin sitten onneksi on saatu se Pimeyksen veljekset poliisin luokse. Ja sitten siirrytäänkin säähän. Nämä sateet ja ukkoskuurot pysyy vielä, tai no, jatkuu vielä tonne yli viikonlopun ja siinä maanantain ja tiistain keskiviikon parkkeilla siirtyy se sadealue jo tänne etelään ja idässä ja lännessä on. Ja enimmäkseen siinä Keski-Suomessa on nyt sitä aurinkoa siellä maanantai, tiistai, keskiviikko. Me nähdään sitten 8:30.